Tää on mun oma valintainen. Joo. Mä laitan Alibaban kastike. Joo, mitä kastikkeita? Se on joku tulinen kastike, spesiaali. Mä en osaa sanoa. Sinä itse voi selittää, minkälainen kastike sä laitan. Niin. Joo. Ja sit kiskeltomaati ja Tää oli se. kantari ja kantari. Olisiko parmesaani siellä? On parmesan. Jos ja sit mä haluan Mitä? laittaa vielä Vielä tulossa. majoneesi tosi hyvä. Sen päälle. Elikkä aurajista taas. Joo. Nää. Kokkin spesiaali. Niin. Se on niin hyvä vitsi. Mitä vielä? Vähän chili. Chili oli. Just. Hyvän Se näköinen. on eilenkin tosi hyvä. Kiitos. Kiitos kokki. Hyvää ruokahalvaa. Kiitos, kiitos. Vitsikö näet vaan? Basilikaa. Joo, that's it. Los.